Moi taas. Hei vaan. Tällä kertaa me ollaan semmoisessa paikassa kuin Enonkoski. Oikein mukava paikka. Me ollaan kerran aikaisemmin täällä yövytty joskus talvella ja silloinkin oli ihan kiva kävellä tätä jokivarttia. Tuolla takanahan, niin kuin näette, niin siellähän näkyy komea järvi. Sitten jos tuossa katsoo eteenpäin, niin siellä on tuommoinen koski ja niin edelleen. Tästä vielä näkee, miten mukava pieni virta tässä on, ja tuolla tosiaan toisella puolella tuota isoa tietä, niin siellä on sitten semmoinen pieni koski. Me ollaan tällä kertaa päätetty yöpyä täällä. Mitä ihmeellistä me ei tehdä, huomenna lähdetään tuonne Mikkelin suuntaan ja käydään Savonlinnassa ja nyt vaan vietetään aikaa ja nautitaan niin sanotusti pienestä illasta. Ja mikä se toinen on, mitä me katseltiin äsken? Noita taideteoksia. Joo, täällä oli tämmöistä niin kuin puistotaidetta. Kyläläiset oli päässyt toteuttaa itseään. Muutaman kuvan tuohon otin, niin voitte katsella sitten. Me lähdetään eteenpäin kävelemään ja mennään tuonne autolle. Syödä ei jaksa, on niin pirhanan kuuma. Mittari näytti 30. Eiks näyttänyt? Joo. Joo, aivan oikein. Joo, mä ostin jäätelöt. Joo, jäätelö suli käteen, joo. Oli niin lämmintä. Me mennään eteenpäin. Tässä on sitten taidepolun varressa olevien teosten tämmönen teosluettelo. Tästä kun sen ottaa, niin sit tietää mitä mikin taideteos kuvaa. Tai sitten ei tiedä. Tai ihmettelee. Olisikohan siinä joku taideteos? Saattaapi olla. On. Täytyy oikein zoomata nyt, kun noin hieno löydettiin tästä. Se on upea, sanokaa mitä sanotte. Tämmöstä taidetta. Siinä on varmaan jonkun aamiaiskalusta. Siinähän on melkein tuommoinen linnunpesä. Me lähdetään autoa kohti taas. Jos me sinnekin joskus päästäisiin. Kovin pitkälle ei päästy tälläkään kertaa, kun rupesi janottamaan. Ja onneksi löydettiin tämmöinen paikka kuin Koskikartalo tästä Enonkosken liepeiltä. Minä join pienen tuommoisen oluen ja vaimolleni tulee tuollainen harmaa vesi. Ja Koskikartanon kosket näkyy tuolla alhaalla. Matkailuautoille tuntuu menevän ihan runsain määrin tuonne ilmaiseen matkaparkkiin. Tuossa äskenkin meni taas yksi. Hienon näköiset maisemat. Mitä sä tykkäät maisemista? Joo, oikein. On kiva, kun tässä ei ole semmoinen kauhean auringon helle. Tässä on vähän varjo. Joo, tulisi joutua enempi, jos olisi jatkuva auringonpaiste, niin iho kuivaisi lisää. Mutta nyt yhdellä pärjätään. Ne on melkein loppu nyt sitten meidän juomat. Voidaan lähteä autoon. Ei hassumat maisemat. Osataan sitä hiekkataidetta tehdä Enonkoskellakin. Nämä on paikallisten harrastajien tekemiä aivan varmasti. Enonkoskella on ollut tämmöiset hiekkaveistoskilpailut. Tässä on jonkinnäköisen ensimmäisen palkinnon saanut eläkään Enonkoski ja rauhaa maailmalle. Peace to world. Sitten täällä on toiseksi tullut paras käyttötapa aseille. Niin kai niistä kukkia voi tehdä. Tässä on kolmas on savolaista mielen rauhaa. No kyllä, sitä on siinä kuvassa riittävästi. Ja tässä on nelonen, joka on rauhan anatomia. Täältä löytyy tällainen. Slungisti pitää tehdä. Katsotaan nämä muutkin täällä ylhäällä. Ja onko se niin sitten, että tämä Timo Koiviston tämmönen rakennelma, the peace can be fixed, rauhan voi korjata, on tässä. Se voitti ensimmäisen palkinnon. Jukra, se on upea. Sienimetsän syleilys, näitä täällä kanttarelle. On siinä joku
metsähiirikin päässyt tuo. Oi, kukas hän on? Oka Sutama on tehnyt tämmösen. En ole ruumis, enkä ole mieli. Olen Oka Satuma. Oi, kun on isot oikein pusuhuulet. Tämä on saanut kolmannen palkinnon. On muuten hyvin tehty. Tässä oli kymppiveistos, joka on peacemaker, rauhantekijä. Japanilainen kaveri on ollut täällä tekemässä ja saanut kakkospalkinnon. On se hienosti rakennettu. Ei voi muuta sanoa. Ja sitten täällä on vielä yksi. Wave of Beach. Rauhan aallot. Osataan sitä Enonkoskellakin. Joo, tämmöiseen matkaparkkiin me tällä kertaa tultiin. Täällä on Kemsin tyhjennys ja täällä on Harmaan veden tyhjennys ja raikastakin vettä saa, ei tosin tästä paikasta, mutta jostain muualta. Eli aika hyvä paikka. Ja sitten kaikista hauskinta on se, että tämähän ei maksa mitään. Tuolla missä on nuo autot tuolla, niin siellä vasemmanpuoleisen auton vasemmalla puolella on tuota Kemsan tyhjennys ja siihen on myöskin Kemsan sitten puhdistusvesi ja siellä on Harmaan veden tyhjennys. Että kyllä ne jossakin osaa, Enonkoskella osataan hoitaa. Tietysti toivomus on aina, että karavaanari jonkun euron jättää tänne. No, me jätettiin ainakin joku euro. Ei ihan tyhjin käsille. Sitten käytiin kaupassa ja sitten käytiin katsomassa tuolla ravintolapalveluita. Juotiin yhdet oluet. Nyt otetaan tuossa penkeillä vähän se ilta-aurinkoa ja sitten ruvetaan katsoa, jos vaikka illalla pitäisi jotakin syödä, että jaksaa yön nukkua. Aamullahan saataisiin sitten evästä, että jaksaa päivän ajaa. Ilta Enonkoskella on tullut siihen pisteeseen, että pakko on jotakin syödä. Eli me ajateltiin, että tänään me syödään paistettua riisiä, kun sitä tuolta jääkaapista löytyy. Eli paistetaan riisiä pannulla, niin se on hyvä. Tulee siihen tosi vähän muutakin. Katsotaan, mitä muuta siihen tulee. Eli meillä tulee siihen riisiä keitettynä, sitten vähän chiliä, vähän tuommoista inkivääri-sushia, kun ei muuta löytynyt, kevät-sipulia, valkosipulia ja sitten tuossa on pari päivää sitten ylijäänyttä broilerifilettä. Sen lisäksi soijakastiketta ja oliiviöljyä ja chilikastiketta, että saadaan kunnon chilin maku. Tuossa on pannu ja pannaan pannu tulille ja ruvetaan valmistamaan. Pari ruokalusikallista öljyä. Kuumennetaan se. Öljy on siinä jonkun verran jo kuumentunut, jolloin lisätään sinne valkosipuli, chiliviipaleet ja sitten vielä inkivääri. Paistetaan siinä jokunen sekunti, että saadaan vähän niin kuin makuja irtoamaan. Täytyy katsoa, ettei tuo valkosipuli pääse palamaan. Sen takia sitä vähän tuossa sekoittelee. Ja kun ne on jonkun verran tuossa nyt olleet 30 sekuntia minuutin verran, lisätään sinne keitetty basmatiriisi. Riisi oli ainakin reilu. Tästä tulee iso annos paistettua riisiä. Riisi alkaa olemaan siinä jo jonkun verran lämmennyt ja sain sitä hiukkasen pienemmäksi. Niin seuraavaksi lisätään nuo kevät-sipulia sinne, semmoinen pari vartta. Voisi enempikin ollut, mutta enpä huomannut leikata tai jaksanut leikata. Jos sitä löytyy lisää, niin laitetaan. Lisäsin siihen äsken vielä hiukkasen kevät-sipulin vartta, niin saadaan vähän enempi sipulia sinne. Ja nyt kun riisi alkaa olemaan jo kuumaa kypsää, niin laitetaan tänne semmoinen 4-5 ruokalusikallista soijakastike. Noin. Ja lisäksi minä laitan sinne vähän chiliöljyä. Tuon verran chiliöljyä. Oli mietyä noin chilit, niin laitetaan siihen vähän lisää. Mä en osaa niin hienosti vokata, kun nuo vokin ammattilaiset, eli ne heittelee pannua tästä näin. Ja on niin pieni keittiö, niin jätetään se vaan ammattilaisille.
Noin. Siinä meillä alkaa olla meidän paistettu riisi melkoisen valmista. Ja sitten viimeisenä nämä broilerislaissit ja sekoitetaan ne tuonne joukkoon. Ei tule niin sanotusti hävikkiä meillä, kun kaikki ruoka käytetään. Noin. Ai nyt on hyvä. Muutama minuutti ja se on siinä. Eli tässä meillä on sitten tämän päivän päivällinen paistettu riisi ja kanafilettä. Kannetaan pöytään tai oikeastaan haetaan lautaset ja laitetaan ruoka niin. Siinä se on nyt paistettu riisi kahdella lautasella ja tuollakin on yksi nälkäinen. Meinaatko, että on hyvä? Ainakin hyvältä näyttää. Me ruvetaan syömään ja niin kuten sanottu on, me nautitaan, nauttikaa tekin. Ihan täyteen itseään ei voinut syödä, koska saattaa olla, että tuossa illalla mennään vielä paistaa makkaraa. Tuolla on tämän matkaparkin päässä, tuolla Niemenkärjessä on semmoinen makkaranpaistopaikka ja tuossa tavattiin yksi kanavamme seuraaja. Taisi olla, oliko se Eija Marita vai Eila? Eila. No Marita sanoi, että hän oli Eila. Toivottavasti oli Eila ja jos oli Eila, niin terveiset Eilalle ja hänen miehelleen. Saatamme tänä iltana vielä tavata. Joo, menemme paistamaan makkaraa heidän kanssaan. Mutta muuten tältä illalta niin tämä alkaa olla tässä. Mä rupean tuossa vähän editoimaan ja Marita lukee päivän lehtiä ja illalla sitten käydään tuolla grillillä. Huomenta. Huomenta ja ihana aamu. Joo, todella hieno aamu taas. Ja oli hieno yöpaikkakin. Kyllä Enonkoskella osataan. Parkkipaikka tai sanotaan se matkaparkki oli aivan täynnä autoja yöllä. Ja siellä löytyi noin 6 autolle ilmainen sähkö ja niin edelleen. Kyllä täytyy sanoa, että jotkut kunnat osaavat ja arvostavat matkailuautoilijoita. Olen aivan varma, että jokainen heistä ymmärtää myöskin noista matkailuautoilijoista sen, että kun kunta tarjoaa heille palveluita, niin he jättävät muutaman euron myöskin kunnalle. Niin mekin teimme. Niin kuin tuossa eilen jo mainitsin, niin kyllä me kävimme sekä kaupoilla että vähän ravitsemusliikkeessäkin kolikkojamme antamassa. Ikävää vaan on se, että koko ajan tulee mieleen, että kuinka kohan kauan tämmöinenkin paikka pysyy noin niin sanotusti ilmaisena. En tarkoita, että se olisi välttämättä niin kuin paha asia, jos siitä tulisi maksullinen, mutta yleensä kaikki muuttuu maksulliseksi. Aamulla kahvia juodessa Marita kanssa, eikö me juteltu vähän tuosta, että miten sitä voisi, niin kuin, paljonko saisi maksaa, ettei se niin kuin harvita silloin. Joo, todettiin tuossa aamulla, että ei meitä haittaisi, jos tuommoisesta paikasta pyydettäisiin 10 euroa. Se on pieni summa siitä. Niin, näistä palveluista. Siellä Elinalla grillattiin makkaraa, tänä aamuna tyhjensi Kemsan, lähtiessä tyhjennettiin noin harmaat vedet ja sitten siinä muutama 100 metriä olisi ollut, niin olisi saanut raikasta vettä, eli puhdasta vettä, ilmoitteeksi senkin. Niin kyllä mä siitä olisin ilo mieli valmis maksamaan semmoisen 10 euroa, että menisi niin kuin tavallaan kunnallekin jotakin, tai kun paikan ylläpidosta kunta saisi jotakin. Tai voisi pitää niillä rahoilla sitä paikkaa yllä. Sitten tuo sähkö oli aivan ihmeellinen, eli mä en ole vielä nähnyt semmoista paikkaa, missä olisi sähkö ilmasta. Siellä oli ihan tolppia ja joka tolpassa oli kaksi pistokettä, eli sieltä sai niinku 6 autolle sähköt ja jakamalla tietysti vähän useammalle.
ja se ei maksa mitään. No siitä jos minä johtuisin, tai siitä pitäisi jotakin maksaa, niin kyllä mun mielestä semmoinen 15 euroa olisi ihan hyvä hinta. Eli jos noin edelliset palvelut maksaisi 10, niin 5 yö sähköstä, niin se olisi ihan jees. Ja se olisi vielä halpaa. Se olisi vielä halpaa. Tuossa kattelin justiin, että Savonlinnassa tällä hetkellä niin matkaparkki WC-llä niin maksoi 31 euroa. Ja muutama tällainen täällä päin noista matkaparkeista, joita olen katsonut, niin on maksaneet 36 euroa. Niin siinä on kyllä yrittäjällä mennyt vähän niin kuin puurot ja vellit sekaisin, että mitä tässä nyt asiakkaille tarjotaan. Edullista yöpymispaikkaa vai luksushotellia? No joo, tämä oli tarina Evonkoskesta ja meidän ajatuksia siitä. Eli me jatketaan nyt tuosta Savonlinnan kautta kohti Mikkeliä ja luulisin, että jossakin taas ollaan yötä. Palataan asiaan, kun on asian aika. Moi moi! Moi moi! Nyt ollaan Savonlinnassa ja mennään kovaa vauhtia Savonlinnan läpi. Ei käyty edes keskustassa, vaan mennään tästä ohitustietä. Täällä on nimittäin oopperajuhlat ja tää on kuulemma niin täynnä tää kaupunki. Joo, kaikki hinnat on kuulemma viisinkertaisia tällä hetkellä täällä Savonlinnassa, niin mennään lujaa vauhtia ohi. Annetaan oopperajuhlakansan juhlia siellä ja me mennään eteenpäin. Terveiset muuten vielä Tainalle ja Arille. Oli tosi kiva tavata ja oli kiva istua illalla vähän yhdessä tuolla nuotiolla ja vaihtaa ajatuksia ja rupatella. Hyvää kesäjatkoa teille ja toivottavasti taas joskus nähdään jossakin. Jep. Se on morjes. Morjes. Tällä kertaa meidät löytää semmoisesta paikasta kuin Hirvensalmi. Me ollaan tuossa SFC Etuniemessä oltu yksi yö ja nyt kun oli kaunis päivä, niin päätettiin lähteä vähän pyöräilemään. Ja ajateltiin käydä tuossa Satulinnassa. Sehän on paikka, jossa vain elämää, konsertteja tai näitä jaksoja on kuvattu. Ja siellä luki, että lounas kello 12, etc. Mutta polkupyörällä kun ajettiin pihaan, niin siellä luki, että yksityisalue pääsy kielletty. Että semmonen lounas tällä kertaa. Joo, se oli lyhyt lounas. Se oli lyhyt lounas. Pysyy hoikkana näillä lounailla, joo. Ei meillä tässä sen ihempää. Meillä on tuossa polkupyörät, niin kuin näkyy molemmilla. Pyöräillä ja nautitaan päivästä. Huomenna lähdetään sitten taas eteenpäin. Eilen käytiin uimassa ja saunomassa. Porukka on aivan, voisiko sanoa, runsaasti. Näkee, että nämä hellepäivät ovat saaneet ihmiset liikkeelle. Karavaanarit varsinkin. Mites Marita, miltä se tuntuu nyt, kun alkaa tämä meidän reissu päättymään? No tavallaan ikävää, mutta ihan kiva välillä mennä kotiin ja sitten taas uudestaan. Joo, mehän ollaan tuossa vaan 3-4 päivää taas himassa, ettei me sen pitempään olla. Käydään, pyykit pesty. Pyykit käydään pesemässä ja sitten lähdetään. No tällä kertaa me mennään aika lähelle, eli meillä on nuo lapsenlapset sitten messissä. Eli lähdetään ihan lähialueelle ja ollaan 3-4 päivää heidän kanssaan. Ja katsotaan, että onko sen jälkeen enää tämmöisellä vanhalla ihmisellä kuntoa jäljellä. Kyllä me heidän kanssaan pärjätään. Ne on mukavia pikkutenavia. Heidän kanssaan on kiva viettää aikaa. Me lähdetään kumminkin nyt eteenpäin ja mä tuossa kattelin, jos on hyvää polkua kuvata, niin sehän on tuommoinen YouTubettajan unelma, että saa niinku tietä kuvata. Jees. Mukava pyörätie täällä metsäkeskellä. Löydettiin tämmönen mukava metsätie ja tännehän on tehty hyvä pyöräilyreitti, niin nautitaan siitä. Tultiin Kissakosken voimalaitokselle. Pyöräilty on semmoinen hiukan toistakymmentä kilometriä. Ja siinä on kai lohen nousulle tarkoitettu tommonen juoksu. Joo, näin on. Eli jalokala pääsee ylävirtaan tätä pitkin. Tästähän niitä olisi sitten hyvä pyytää. Ei ne taida syödä silloin.
Ollaan jo matkalla takaisin camping-alueelle. Noin, ja nyt ollaan taas pyörätiellä turvallisesti. Onko täällä jossain, niin siellä vaan.